Monet minun tutkimusprojekteistani selvittää sitä, miten syöpäpotilaiden ja erityisesti rintasyöpäpotilaiden ennustetta voitaisiin arvioida entistä tarkemmin. Ongelma on henkilökohtaisesti aika monia koskeva. Joka kolmas suomalainen sairastuu jossain vaiheessa elämänsä johonkin syöpään ja joka 8. nainen sairastuu rintasyöpään. Osalla rintasyöpäpotilaista syöpä uusiutuu myöhemmin, huolimatta rankoistakin annetuista syöpähoidoista, kun taas osalla potilaista näennäisesti samanlainen syöpä saadaan vain pienehköllä leikkauksella parannettua. Useimmiten uusiutunutta rintasyöpää ei voi enää parantaa, ja siksi on tärkeää panostaa diagnoosivaiheen hoitoihin, kun syöpä on useimmiten vielä täysin parannettavissa. Yhtenä meidän syöpälääkäreiden työn käytännön haasteena on tietää etukäteen potilaat, joilla syöpä olisi suurimmassa riskissä uusiutua. Tavoitteena olisi päästä yksilölliseen kunkin syövän uusiutumisriskin mukaan räätälöityyn hoitoon, välttäen hoitoja, joista juuri tämän potilaan syöpätyypissä ei ole hyötyä. Kantava ajatus omissa tutkimusprojekteissani on tutkia, miten voitaisiin erotella näennäisesti samanoloisista syövistä ne, jotka todennäköisimmin uusiutuu myöhemmin ja jotka tarvitsisi tehokkaampia hoitoja ja ehkä myös tiiviimpää seurantaa myöhemmin. Toki myös syöpään sairastunutta potilasta usein kiinnostaa, millainen ennuste hänen syövällään on ja miten uusiutumisen riskiin ehkä voisi vaikuttaa. Tähän astisissa tutkimuksissa me ollaan tunnistettu erilaisia potilaan ominaisuuksiin, kasvaimen ominaisuuksiin tai potilaan käyttämään muuhun lääkitykseen kuin syöpälääkitykseen liittyviä seikkoja, joiden avulla rintasyöpäpotilaiden ennustetta voitaisiin arvioida entistä tarkemmin. Näitä seikkoja sanotaan ennustetekijöiksi. Minun tutkimukseni pyörivät siis paljon uusien rintasyövän ennustetekijöiden ympärillä, mutta tutkin myös syövän kasvuun ja leviämiseen liittyviä ominaisuuksia näiden ennustetekijöiden taustalla. Tällä hetkellä tärkeimpiä ennustetekijöitä kaikissa syövissä on se, mistä elimestä syöpä on lähtöisin. Esimerkiksi haimasyöpä on keskimäärin selvästi huonoennusteisempi kuin vaikkapa rintasyöpä. Lisäksi suurempi lähtökasvain aiheuttaa lähes aina isomman uusiutumisriskin. Ja yhtenä tärkeimmistä seikoista, mitä kauemmas lähtöpaikastaan syöpä on jo diagnoosivaiheessa ehtinyt levitä, sitä huonompi ennuste sillä keskimäärin on. Esimerkkinä kainalon imusolmukkeisiin jo leikkaushetkellä levinneessä rintasyövässä on myöhemmin suurempi uusiutumisriski kuin vain rinnassa olevassa syövässä. Itse asiassa nämä lähtöelimeen, kasvaimen kokoon ja levinneisyyteen liittyvät asiat on olleet tiedossa jopa jo yli 100 vuotta. Kuitenkin sitten tiedetään, että syöpien äkäisyys voi samasta lähtöelimestä huolimatta olla hyvin erilainen. Joidenkin rintasyöpien uustumistodennäköisyys on hyvin pieni, kun taas näennäisesti samanlaisten, samankokoisten ja samalla tavalla levinneiden rintasyöpien ennuste voi olla tosi huono. Rintasyöpä koostuukin nykytietämyksen mukaan useista erilaisista alatyypeistä, joilla jokaisella on erilaiset taipumukset uusiutumisriskin, mutta myös uusiutumisajankohdan ja uusiutumispaikan suhteen. Pahamaineisin rintasyövän alatyyppi on kolmoisnegatiivinen rintasyöpä. Se uusiutuu muita rintasyöpiä herkemmin esimerkiksi aivoissa, ja se myös uusiutuu melko nopeasti rintaleikkauksen jälkeen, jos se on uusiutuakseen. Valtaosa näitä kolmoisnegatiivisiakin rintasyöpiä sairastavista potilaista kuitenkin paranee lopulta täysin. Ennustetekijöitä pystyy tutkimaan monilla eri tavoilla. Yhteistä eri tutkimusmenetelmille on, että ne vaatii aika isoja rintasyöpäpotilaiden aineistoja, koska rintasyöpä onneksi keskimäärin uusiutuu melko harvoilla potilailla. Taas toisaalta meidän tutkijoiden onneksi rintasyöpä on yleinen sairaus ja potilasaineistoja on hyvin saatavilla. Suomalaiset syöpäpotilaat on yleensä myös hyvin tutkimusmyönteisiä. Aineistoina me ollaan käytetty meidän tutkimuksissa pääasiassa suomalaisilta rintasyöpäpotilailta leikkauksen yhteydessä kerättyjä kudosnäytteitä ja myös verinäytteitä. Näitä näytteitä on sitten tutkittu erilaisilla patologian, perimälääketieteen ja laboratoriolääketieteen alojen tutkimusmenetelmillä. Ja näiden tuloksia yhdistetään potilaiden elinaikatietoihin ja siten voidaan saada paljastettua sitten uusia ennusteellisia
rintasyövän alaryhmiä. Näistä tutkimuksista yhtenä esimerkkinä me ollaan koottu suomalaisena yhteistyönä toistaiseksi maailman isoin aineisto harvinaisista neuroendokriinisistä rintasyövistä. Näistä meidän tutkimuksista on tähän mennessä selvinnyt muun muassa tämän syöpätyypin suurempi uusiutumisriski nimenomaan rinnan tai kainalon alueella verrattuna tavallisiin rintasyöpiin. Näiden neuroendokriinisten rintasyöpien kehittymiseen näyttää myös liittyvän hyvin erilaiset syövän perimään liittyvät mekanismit syöpäsoluissa kuin tavallisempiin rintasyöpiin. Näitä tutkimustuloksia voidaan toivon mukaan käyttää jatkossa hyväksi, kun suunnitellaan näiden potilaiden seurantaa ja tehokkaampia, räätälöityjä hoitoja tähän harvinaiseen rintasyöpään sairastuville. Sitten esimerkkinä toisesta lähestymistavasta me ollaan käytetty isoja potilasrekistereitä, joissa on tiedot tuhansista suomalaisista rintasyöpäpotilaista. Tämän tyyppiset rekisteritutkimukset kuuluu niin sanottuihin epidemiologisiin syöpätutkimuksiin. Löydöksinä näissä on ollut esimerkiksi yhteys tavallisten kolesterolilääkkeiden, niin sanottujen statiinien ja rintasyövän paremman ennusteen välillä, kun me ollaan keskitytty tutkimaan erityisesti naisia, joilla on diabetes. Vaikka statiineja ei ihan tämän tiedon perusteella kannatakaan määrätä rintasyöpähoidoksi, tämän tyyppiset vanhojen ja halpojen lääkkeiden tutkimukset ei tietenkään ole lääkeyritysten intresseissä, vaan ne vaatii juuri tällaisia yliopistovetoisia akateemisia tutkimuksia. Kaikissa syöpätutkimuksissa ja muissakin tutkimuksissa pitää kuitenkin muistaa, että yksittäisissä tutkimuksissa on aina paljon virhelähteiden mahdollisuuksia. Jotta löydetyt ennustetekijät tulisi laajaan käyttöön, tarvitaan aina vahvistustutkimuksia, joissa aiemmin löydetty ennustetekijä tutkitaan vielä toisessakin aineistossa. Syövän ennustetekijät voi auttaa myös tuntemaan syövän synnyn syitä ja syöpäsolujen säätelymekanismeja tarkemmin. Jos rintasyövissä todetaan tietynlaisten syöpäsolujen perimän muutoksen liittyvän huonompaan ennusteeseen, jatkotutkimuksissa on syytä laboratoriotutkimusten keinoin selvittää, millä mekanismilla syöpien äkämystyminen näissä syövissä tapahtuu. Tämä voi sitten avata jatkossa mahdollisuuksia parhaassa tapauksessa uusille hoidoille. Ilman tällaista syövän perustutkimusta laboratorioissa ei synny uusia hoitoja potilaille. Yhteenvetona voisi todeta, että edelleen kasvaimen koko ja syövän levinneisyys on tärkeimpiä rintasyövän ennustetekijöitä, mutta erilaisia syövän biologisiin tai perimään liittyviin ominaisuuksiin liittyviä ennustetekijöitä on nousemassa esiin. Ja tällaisia apukeinoja ollaan jo otettukin käyttöön käytännön syöpälääkärin työssä. Tulevaisuuden tavoitteena on tuntea kunkin potilaan syöpä mahdollisimman läpikotaisin jo diagnoosihetkellä, jotta potilaalle saataisiin annettua juuri häntä hyödyttävät hoidot, kuitenkin välttämällä hänen syöpätyyppiinsä tehottomia hoitoja. Aivan optimaalisessa tilanteessa ketään potilasta ei alihoidettaisi tai ylihoidettaisi, vaan kunkin potilaan hoito olisi yksilöllisesti räätälöityä.